Tiedät mikä on. Sinä tupakas. Kontiovaara. Huomenta. Seuraa jako. Tässä on sairas julkisten vaimo Sami Raunio. Toi on sun Kollega. alasti pattajalla. No niin on. Aina on minun vaimon loma täällä seassa. Aina menee keturalle minun laama kollegojen silmissä. Väärät tiat on minulla lomatiat. Asiaan. Tässä on Sami Rauno. Hän on Sami. Te tiedätte mitä Sami on. Sami asuu Neuvostoliitossa, panee kielletyllä alueella ja muuttuu mustavalkoisesta neliväriseksi puolessa välissä paknon. Ajateltiin tonkia sun roskista ja katsoa löytyisikö sieltä sun... Mitä? Ei kun Venä! Niin me tehtäis jos me oltais stalkkereita. Ette häkete. Ne oravat mun eksoottiset ne. Laamanen on ihan hyvänäköinen kissa, hullu. Oikeesti vai maailmassa? Maailmassa. Annas mä kerron sulle jotain. Sä olet Sami. En ole. Ja mä olen teane ihminen. Tuskin herään nyt, hyvä mies. Joo. Ja kaiken sen jälkeen mitä mä olin kokenut, musta tuntuu nyt, että mä olen vihdoin kasvanut itsekseni. Varmaan sullakin on aika vaiheikas ollut. Niin on, joo. Että varmaan on sullakin ollut pitkä Joo, on ollut. Oot kyllä ihan oikeassa siinä. Pitkä on ollut, kyllä, juu. Vai tuleeko mukaan? No ei juuri. Pekoni, suklaa, tofunakki, marmelaadi, risotto. Mä tiedän sitä koko ajan. Miksei poliisilla ole saissia? Kiitos rouva. Mihin lähetetään? No vittu mieti. Perässä reikä. Vedä raja. Kaikella kunnioituksella. Saissia musiikkia.